Hyvä sisäilma on tosi tärkeä meille. Se ehkäisee sairauksilta, henkilö pysyy virkeänä ja hyvä tuulisena. Laadukkaalla sisäilmalla on myös tärkeä merkitys kiinteistön rakenteiden kunnossa pysymisellä. Tarpeen mukainen ilmanvaihto ohjaa hyvän sisäilman sinne, missä sitä tarvitaan, ja mahdollisimman alhaisella energiankulutuksella. VTT oli aiemmin jo mukana Tekes-teknologiaohjelmassa, jossa tutkittiin mikromekanisten antureiden soveltuvuutta virtausmittaukseen. Flexwoodilla oli asiakastarve ja idea siitä, miten VTT-innovaatiota voitaisiin hyödyntää ilmastointijärjestelmissä. Yhteistyön tuloksena VTT kehitti virtausanturiprototyypin, jonka Flexwood sitten myöhemmin tuotteisti. Optivent Ultra on ultraäänimittauksen perustuva virtaussäädin. Ultraäänitekniikan ansiosta virtaussäätimestä on pystytty hyödyntämään sen kaikki parhaat ominaisuudet. Nämä ominaisuudet minimoivat energia- ja huoltokustannukset, eikä asennustyössä vaadita enää suojaetäisyyksiä. Optimet Ultran tärkeimpiin hyötyihin kuuluu mittalaitteen likaantumattomuus, virtaviivaisuus ja tarkkuus. Käytännössä virtaussäädin sopii kaikkiin rakennuksiin, jossa toimii koneellinen tulo- ja poistoilmanvaihto.